Hei kaikki, toivon, että voit hyvin tänään. Mutta nyt kuuntele tarkasti. Tämä video voi olla tärkein, jonka näet tänä vuonna. En liioittele, joka päivä menetät jotain huomaamatta. Aivosi. Ei sairauden tavalla, vaan hitaasti, hiljaa, pala palalta. Kun tuijotat puhelinta, toistat samoja rutiineja ja vältät kaikkea epämukavaa, ajattelusi tulee vanhemmaksi, heikommaksi ja hitaammaksi. Monet ihmettelevät. Miksi unohdan niin paljon? Miksi en tunne itseäni enää viisaaksi? Miksi elämä tuntuu harmaalta ja raskaalta? Vastaus on kova. Koska et suojele aivojasi. Jos haluat ymmärtää kaikki vivahteet, löydät käännöksiä monilla kielillä suoraan YouTubesta. Ota ne vain käyttöön asetuksissa. Tämä video ei ole ihmisille, jotka etsivät pieniä vinkkejä. Se on kaikille, jotka haluavat taistella mielestään. Ihmisille, jotka haluavat olla selkeitä, luovia ja nuoria, päässään vielä 50- tai 70-vuotiaina. Jos seuraat näitä askelia, ajattelet selvemmin, puhut paremmin, muistat helpommin ja tunnet itsesi elävämmäksi. Jos jätät ne huomiotta, kadotat vähitellen muistin, keskittymisen ja elämän ilon. Yksinkertainen harjoitus on: käytä joskus toista kättäsi. Se kuulostaa helpolta, mutta ei ole. Aivosi kasvavat kuin puu. Aina kun teet jotain uutta tai vaikeaa, se muodostaa uusia oksia. Jos vain toistat, kaikki jää jäykäksi. Kirjoita siis kerran väärällä kädellä, harjaa hampaasi niin tai avaa ovia. Se tuntuu oudolta, ehkä ärsyttävältä. Mutta juuri silloin aivosi kasvavat. Ihmiset, jotka tekevät tällaisia pieniä harjoituksia, muistavat paremmin ja pysyvät pidempään nuorina henkisesti. Tärkeää myös. Tee joka päivä jotain, mikä on vaikeaa. Useimmat haluavat mukavan elämän ja välttävät ponnisteluja. Mutta aivosi pysyvät nuorina vain jos ne taistelevat. Mukavuus tekee niistä laiskoja. Siksi pakota itsesi epämukavuuteen. Mene kylmään suihkuun, lue vaikea sivu, puhu suomea, jota vielä opit. Aina kun ylität itsesi, tunnet, että mielesi elää. Pidä myös etäisyyttä näyttöihin. Puhelimesi ei vain tee sinua levottomaksi, se tekee sinusta tyhmän. Jokainen selaus on kuin sokeri lapselle. Lyhyt ilo, mutta pitkä vahinko. Monet eivät enää voi istua 5 minuuttia hiljaa. Ilman puhelinta he tuntevat heti paniikkia. Se ei ole tapa, se on riippuvuus. Aloita pienesti, 30 minuuttia päivässä ilman näyttöä, ilman musiikkia, ilman häiriötä. Mene kävelylle, kirjoita tai ajattele vain. Näin annat aivoillesi ilmaa. Myös unesi vaikuttaa mielesi voimaan. Monet nukkuvat valossa, melussa tai puhelinpään vieressä. Se tuhoaa levon. Aivosi tarvitsevat todellista pimeyttä ja hiljaisuutta korjatakseen itseään. Jo pienet valot pitävät sen puoliksi hereillä. Tee makuuhuoneestasi mahdollisimman pimeä. Ei ääniä, ei puhelinta vieressäsi.
Silloin heräät selkeänä ja levänneenä, et väsyneenä ja vanhana. Milloin olit viimeksi ulkona yksin, ilman puhelinta? Vain sinä, tuuli, linnut, ajatuksesi. Jos et muista, aivosi ovat vangittuina. Sinä olet syntynyt elämään kaikilla aisteilla, et vain ruudun kautta. Lyhyt kävely luonnossa ilman häiriöitä vähentää stressiä, parantaa muistia ja tuo uusia ideoita. Aluksi se tuntuu oudolta. Mutta jo muutaman päivän jälkeen tunnet rauhaa ja selkeyttä. Toinen avain on: lue asioita, jotka ovat eri mieltä kanssasi. Useimmat lukevat vain tekstejä, jotka tuntuvat mukavilta. Mutta jos aina vain vahvistat sen, mitä jo ajattelet, pysyt heikkona. Aivosi kasvavat, kun olet hämmentynyt, kun epäilet. Lue kirja toisesta kulttuurista, elämäkerta, joka yllättää sinut, tai mielipide, joka provosoi. Näin opit ajattelemaan syvemmin. Tärkeää myös: yritä muistaa ennen kuin katsot. Tänään tartumme heti puhelimeen, kun unohdamme jotain. Mutta jokainen tarkistus tekee aivoistasi laiskemmat. Ne oppivat: minun ei tarvitse muistaa. Parempi on pysähtyä hetkeksi, sulje silmäsi, etsi vastaus päässäsi. Se on raskasta kyllä, mutta juuri se harjoittaa muistiasi. Kasvu tapahtuu myös siellä, missä epäonnistut. Opi jotain, missä olet huono. Egosikin taistelee vastaan, mutta aivosi rakastavat sitä. Piano, tanssi, maalaus, uusi kieli. Ei ole väliä, kuinka hyvä olet. Tärkeintä on, että yrität ja jatkat. Virheet tekevät aivoistasi vahvempia kuin onnistumiset. Ja puhu syvemmin ihmisten kanssa. Ei vain, mitä kuuluu, kaikki hyvin. Tällaiset keskustelut unohtuvat heti, mutta kun joku puhuu rehellisesti peloista, toiveista tai menetyksistä, kuuntelet, tunnet mukana ja muistat. Aivosi heräävät, kun keskusteluilla on merkitystä. Kysy kysymyksiä, jotka avaavat syvyyttä. Mikä muutti sinua tänä vuonna? Mitä pelkäät? Se tuo läheisyyttä ja pitää mielesi nuorena. Päivittäinen rutiinisi voi tappaa aivosi. Joka päivä sama herääminen, sama tie, samat sanat, sama sarja. Mielesi nukkuu avoimin silmin. Toisto ilman muutosta tekee sen jäykäksi ja väsyneeksi. Riko ympyrä. Syö toisessa paikassa, ota uusi reitti, lue toinen kirja. Jo pienet muutokset herättävät aivosi. Yllätykset tarkoittavat kasvua. Jaa, mitä opit? Monet luulevat ymmärtävänsä jotain vain koska he lukivat sen. Mutta ymmärrät sen vasta kun voit selittää sen. Kerro ystävälle, mitä olet oppinut. Kirjoita se ylös tai sano se ääneen peilin edessä. Aivosi järjestävät tiedon uudelleen ja tallentavat sen syvemmälle. Se, joka vain kuluttaa, unohtaa nopeasti. Se, joka opettaa, muistaa. Myös pelit ovat harjoitusta, mutta eivät ne, jotka turruttavat sinut. Kirkkaat klikkauspelit antavat nopeaa palkintoa, mutta vievät syvyyden. Valitse shakki
purkki, sudoku, sanaristikko. Ne sattuvat tekevät levottomaksi. Mutta juuri silloin aivosi toimivat. Ponnistus on kasvua, ei värikkäitä ääniä. Myös ruokasi vaikuttaa ajatteluun. Aina täysi vatsa tekee väsyneeksi. Yritä joskus pitää taukoja aterioiden välillä. Tunnit ilman ruokaa tekevät mielesi selkeämmäksi. Tunnet nälkää, sitten tyhjyyttä, sitten terävyyttä päässä. Aivosi muistavat metsästystilansa. Ja kirjoita ajatuksesi ylös. Ei tietokoneella vaan käsin. Kun kirjoitat, sinun täytyy olla hidas, muodostaa sanat, järjestää ideat. Se pakottaa aivosi kaivamaan syvemmälle. Usein tulee ajatuksia, joita et aiemmin huomannut. Kirjoittaminen on ajattelua liikkeessä. Joskus aivosi tarvitsevat shokin. Kylmä vesi on siihen kova, mutta tehokas. Kun menet aamulla jäiseen veteen, kehosi reagoi heti. Hengitys kiihtyy, lihakset jännittyvät, sydän lyö nopeammin. Kaikki sinussa huutaa, pois täältä. Mutta juuri silloin tapahtuu jotain tärkeää. Aivosi heräävät kuin joku olisi painanut kytkintä. Ne luulevat, että on vaara. Ja kun mielesi tuntee vaaran, se käynnistää kaikki järjestelmät. Aistisi tulevat teräviksi, keskittymisesi kirkkaaksi, tietoisuutesi vahvaksi. Ei kahvi, ei sokeri, ei sovellus puhelimessa voi tehdä sitä. Kylmä pakottaa sinut hallitsemaan paniikkia. Jäät veteen, vaikka jokainen solu haluaa paeta. Ja juuri silloin harjoitat aivojasi. Sanot niille, emme juokse pois. Pysymme paikalla. Muutaman sekunnin jälkeen huomaat hengityksen rauhoittuvan. Pääsi hiljenee, sydämesi tasaantuu. Ja yhtäkkiä tunnet voimaa. Ei siksi, että vesi lämpeni, vaan koska sinä vahvistuit. Tämä voitto itsestäsi jää päähäsi. Ne, jotka harjoittelevat näin usein, oppivat käsittelemään stressiä arjessa. Kun ongelmat tulevat, aivosi muistavat. Olemme selviytyneet pahemmasta. Toinen työkalu on tietoinen ulkoa oppiminen. Tänään tallennamme kaiken puhelimeen. Puhelinnumerot, osoitteet, jopa yksinkertaiset lauseet. Siksi muistisi tulee laiskaksi ja heikoksi. Aivosi ajattelevat, miksi muistaa? Voin katsoa milloin vain. Mutta juuri se tuhoaa muistisi voiman. Jos et koskaan vaadi aivoja muistamaan, ne lakkaavat yrittämästä. Ratkaisu kuulostaa vanhalta, mutta on vahva. Opettele säännöllisesti jotain sanasta sanaan. Runo, säe, lainaus, osa laulusta. Toista se ääneen, kirjoita se, testaa ilman apua. Alussa se on raskasta. Unohdat rivejä, kompuroit sanoissa. Mutta juuri tämä kamppailu on harjoitusta. Aivosi rakentavat uusia yhteyksiä, kuten lihakset kasvavat liikunnasta. Muutaman viikon jälkeen huomaat eron. Asiat tulevat helpommin, nimet pysyvät, ajatukset ovat selkeämpiä. Kuvittele muistisi kuin hylly. Monet hyllyt ovat nyt tyhjiä, koska ihmiset ulkoistavat kaiken. Jokaisella ulkoa opitulla tekstillä laitat kirjan hyllylle.
Ensin muutama, sitten kymmeniä, sitten kokonaisia rivejä. Voit aina käyttää niitä ilman laitetta, ilman internettiä. Nämä sanat kuuluvat sinulle. Ne elävät sinussa. Se antaa turvallisuutta ja voimaa, jota mikään puhelin ei anna. Kaikki nämä harjoitukset tuntuvat epämukavilta. Ne tuntuvat vierailta, joskus jopa kivuliailta. Mutta juuri siksi ne toimivat. Aivosi etsivät aina helppoa tietä. Ne haluavat säästää energiaa, vaikka se tekee sinut heikoksi. Jos aina annat periksi, niiden voima kutistuu. Ne tulevat laiskoiksi, vanhoiksi ja tylsiksi. Vastus on ruoka, joka pitää ne nuorina. Kasvu ei tapahdu mukavuudessa. Vain sen ulkopuolella. Nyt tunnet monta tapaa pitää aivosi nuorina. Jotkut tuntuvat pieniltä, melkein naurettavilta. Toisen käden käyttö. 5 minuuttia ilman puhelinta. Runo ulkoa. Mutta todellisuudessa ne eivät ole pieniä asioita. Ne ovat aseita. Jokainen pakottaa aivosi kasvamaan. Ja kasvu on ainoa suoja hiljaista kuolemaa vastaan päässä. Jos jätät kaiken huomiotta, tunnet seuraukset nopeammin kuin luulet. Tulet unohtavaisemmaksi, vähemmän keskittyneeksi, väsyneemmäksi. Keskustelut tuntuvat tyhjiltä, päivät sekoittuvat, viikot katoavat, vuodet vilahtavat ohi. Heräät ja kysyt, minne elämäni katosi? Ja aivosi, jotka olivat kerran terävät, ovat hiljaiset ja heikot. Mutta nyt voit tehdä toisin. Voit aloittaa tänään rakentamaan ajatuksiasi uudelleen. Aloita pienesti, mutta aloita. Kylmä suihku. Kävely ilman puhelinta. Lyhyt runo ulkoa. Muista ilman, että katsot heti. Selitä jollekulle, mitä olet oppinut. Jokainen pieni teko sanoo, aivoni elävät vielä. Ymmärrä. Pääsi ei ole ystävä, joka automaattisesti tukee sinua. Se on laiska. Se haluaa säästää energiaa, vaikka se tekee sinut heikoksi. Jos et haasta sitä, se pettää sinut. Se antaa sinun unohtaa, vie selkeytesi, varastaa voimasi. Mutta jos taistelet, jos haastat sen, siitä tulee suurin liittolaisesi. Nuoret ja vahvat aivot antavat sinulle energiaa, luovuutta, elämän iloa. Ne tekevät sinut valppaaksi keskusteluissa, eläväksi hetkissä, varmaksi päätöksissä. Kukaan muu ei tee sitä puolestasi, ei opettaja, ei lääkäri, ei ystävä. Aivosi kuuluvat vain sinulle. Vain sinä voit suojella niitä. Vain sinä voit harjoittaa niitä. Useimmat ihmiset jatkavat selaamista heti kun tämä video loppuu. He etsivät häiriötä, eivät muutosta. Mutta sinä tiedät nyt, mitä on pelissä. Voit päättää olla erilainen. Ota edes yksi menetelmä ja käytä sitä tänään. Ei huomenna, ei joskus. Tänään. Ja sitten huomenna vielä yksi. Näin kasvat pala palalta. Ei klikkien vuoksi, ei viihteen vuoksi, vaan oman selviytymisesi vuoksi päässäsi. Jos toivot, että elämäsi on vahvempaa, selkeämpää ja elävämpää, taistele aivojesi puolesta. Älä jää katsojaksi, vaan toimi.
koska kaikki mitä toivot alkaa täällä päässäsi. Ja jos pääsi pysyy nuorena, koko elämäsi pysyy nuorena.